yritän arvata, kumpi on kallis ja kumpi on halpaa. Laitetaan silmälaput päähän ja odotetaan, että tarjoilija tuo ensimmäisen tuotteen. Jahas. Heti on drinkit. Tässä on jotain juotavaa. Mä aloitan tällä. Tots osuu oikeaan kohtaan. Appelsiinimehua. Tää on ainakin makeampaa. Onkohan tää enemmän vetistä, joka voisi kuvitella, että onko tässä sitten enemmän. Tää on kyllä aika äklön makea. Mä veikkaan, että tää on halpa tuote, koska tässä on tosi paljon makeutta ja sokeria. Ja tässä ei ole niin paljon makeutta. Joten veikkaan, että tää on halpa. Ei, meni väärin. Okei, tää on siis ihan sokerista. No joo, kyllä mä ennemmin joisin tätä, koska tää on liian makeeta. Mä en tykkää näin makeesta. Selvä. Elikkäs tällä kertaa halvempi tuote oli parempi. Jahas. Tässä on jotain suklaata. Tää on se Kinder-juttu. Mun mielestä tässä on enemmän makua ja tässä ei ole ehkä niin voimakas se maku. Mä veikkaan, että tää on kallis tuote ja tää on halpa tuote. Hei, oikein meni. Molemmat on kyllä hyviä, mutta tässä on vaan voimakkaampi maku. Selkeätä voittajaa ei kyllä oo silleen. Silmälaput kiinni. Jahas, pähkinöitä. Tää on aika... Joo. Nää on kyllä tosi saman makuisia. Tässä on ehkä enemmän suolaa, tässä on vähemmän ehkä. Tää on mun mielestä ehkä vähän parempi. Onko tämä halvempi vai tämä kalliimpi? Oiskohan tää halpa tuote ja tää olisi kallis tuote? Näin mä veikkaan. Väärin meni. Eli ostakaa halvempaa, tämä on parempaa. Jahas. Vai niin? Mitenkään tää onnistuu? En tiedä, meneekö yhtään oikeaan suuntaan. Juustokastiketta. Tämä on hyvää. Miten tää oikein sujuu? Tääkin on tosi vaikea. Tässä on joku jännä sivumaku. Tästä mä ehkä tykkään enemmän. Mä veikkaan, että tää on halpa tuote ja tää on kallis tuote. Saa nähdä menikö oikein, mutta tää on ainakin mun mielestä parempaa. Ei! Nyt meni kyllä väärin. Nyt meni väärin mulla nämä. Pitikö tää olla joku vahva vielä? Ei tää kyllä vahvalta tuo.
Uusi maku lukee. Uusi maku ja tää pitäisi olla joku vahva maku. Ei kyllä maistu vahvalta. Ihan selkeä huijausta. Mut joo, nyt ei mennyt oikein mun arvaus. Silmälaput takaisin. Jahas, jotain juotavaa. Tuoksuu oluelle. Joo. Jaa, nyt on kyllä vaikea. Mä en oo niin kova oluen juoja, että ei nyt ainakaan ihan selkeätä. Jaas. Olisiko tää kallis ja tää oli halpa versio? Vaikea sanoa ja maistuu kyllä aika samalta. En oo mikään suurin oluen ystävä myöskään. Eli tää on kallis ja tää on halpa. Jahas. Väärin meni. Sinne meni parempiin suihin sekin olut. Jahas, mitäs tällä kertaa? No niin, sipsiä. Jahas. Siis nää on niin samanmakuisia, että ei kyllä erota eroa. Mä koitan nyt miettiä, että onko näissä jommaskummas enemmän niinku sokeria, että onko jompikumpi vähän enemmän makee. Mutta nyt täytyy sanoa, että nämä maistuu ihan samalta. On hyvää, joten ostakaa halvempaa, koska ei ole suurin ero. Nyt en kyllä yhtään tiedä kumpi on kumpi, mutta koska tässä pitää nyt veikata, niin sanoisin, että tämä on kallis tuote ja tämä on vaikka halpa tuote. Tämä kallis, tämä halpa. En tiedä. Oikein meni. Joo, tää on niin tasamakusta, että ostakaa halvempaa. Ei oo makueroa. Silmälaput takaisin. Jahas. Kalkkunaleike. Tää on enemmän limasta, tää on vähemmän limasta. Joo. Tää ei oo koostumukseltaan yhtään mun mielestä niin hyvä. Tää on mun mielestä enemmän jotenkin limasta. Mieluummin syön tätä kuin tätä. Mutta kumpi on nyt halpa ja kumpi on kallis? Jotenkin luulen siltikin, että tää on halpa versio ja tää on kallis versio. Mutta ehdottomasti tää on parempi. Veikkaan, että tää on halpa versio. Jes, oikein meni. Ostakaa halvempaa kalkkunaleikettä. Paljon parempaa. Jahas. Jotain juotavaa. Tässä on tosi voimakas Vishyn maku. On tässäkin. Nämä on kyllä tosi samanmakuisia.
Tässä on mun mielestä ehkä vähän voimakkaampi maku, jonka takia mä veikkaan, että tää on halpa ja tää on kallis. Jahas, ei mennyt oikein tällä kertaa. Todella samanmakuisia. Joo. Takaisin laput. Jotain karkkia. Lakua. Tää on pehmeämpää. Tää on pehmeämpää. Tää on kovempaa. Vaikea arvioida. Oikohan se niin? Oiskohan tää niinku kalliimpaa, koska tää on pehmeämpää ja ehkä vähän maukkaampaa? Joo, mä veikkaan, että tää on kalliimpaa, tää on halvempaa. Nämä on kyllä tosi saman makuisia, että näistä jos pitäisi valita, niin ostaisin kyllä ehkä halvemman, koska ei ole ero ainakaan iso. Joo, oikeassa oli. Kouvolan lakritsi. Tosiaan tosi saman makuisia. Ero on hyvin pieni. Ainoastaan oikeastaan ehkä koostumuksessa. Has. Keksejä. Tää on jotenkin pienempi kuin tämä. Tää on jotenkin tosi rasvasen makuinen. Tää on jotenkin tosi rasvasen makuinen. Tää on ainakin parempaa tämä. Tää ei ole ehkä niin onnistunut maku tässä, koska se rasvasuus tulee. Joten tää on parempi ja sen takia mä veikkaan, että tämä on myös kalliimpi tuote. Jes, oikein meni. Tällä kertaa originaali on parempi. Tää oli jotenkin tosi tämmönen rasvasen makuinen. Tässä oli meidän halpa vs kallis tuotteet testissä. Hauska testi ja todellakaan ei tarkoita sitä, että kallis olisi aina parempi. Kommentoikaa, mitä testataan seuraavaksi. Muistakaa tilata tää kanava. Ottakaa mun somet haltuun. Nähdään seuraavissa videoissa. Moikka!